Se on moi! Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tuleekin mielenkiintoinen video, eli jos kiinnostaa työkoneet, koneet, tämmöiset kottikärryn korvaajat, eli tämmöiset pienkuormaajat ja pienkaivuulaitteet, minikaivurit ynnä muut, niin nyt oot oikealla kanavalla ja oikeita videota katsomassa. Ja tää on siis Suomessa valmistettu pienkuormaaja tuolla historia takavuosina. Ja mulla on tommonen kone tossa seisonut vähän niin kuin ylimääräisenä jo pidemmän aikaa. Nyt mä oon tässä pikkuhiljaa aina sitten muiden hommien lomassa vuosien aikana aina vähän käynyt läpi ja on ollut vähän suunnitelmia sille. Niin, käydään vähän katsomassa, että minkälainen kone toi on ja mitä sillä niin kuin pystyisi tekemään. Ja niin, ruvetaan esittelemään ja katsoo konetta läpi. Itse koneesta niin sanoisin, että tämmönen kone on mun mielestä, voisiko sanoa, aika näppärä niin pihahommissa kotona kuin vaikka mökillä tai joku taloyhtiö tai mikä ikinä. Ja mä oon vähän ihmetellyt, että nykypäivänä tällaisia vastaavia koneita ei ainakaan tunnu enää hirveästi vastaan tulevan. Mulla on tässä puhelimessa vähän muistiinpanoja, tai itse asiassa muistiinpanoja vaan speksejä ihan Googlesta kattelin ja katsotaanpa vähän, että minkälainen kone tää on niin kuin spekseiltä ja ruvetaan sitten vähän pyörimään tässä ympäri ja katsotaan, että miten tämmöinen on tehty ja mistä tämä on tehty. Eli tämähän on niin kuin yksisylinterisellä paikallismoottorilla. Tässä on Hondan GX390 bensiinimoottori. Ja se on yksisylinterinen ilmanjäähdytteinen ja tämän speksin mukaan tuottaa 8 kilowattia tehoa. Tässä kyseisessä mallissa on myös sähköstartti, eli tässä on 12 voltin sähköjärjestelmä, akku ja sitten tämän saa ihan avaimesta käyntiin ja tietysti niin kuin vetokäynnistys sitten varalle. Polttoainetankki tässä on 6,5 litraa ja siinä on ihan semmoinen erillinen, voisiko sanoa silmä, mistä sä näet, että kuinka paljon siellä on polttoainetta, joten se on ihan tosi kiva. Renkaat tässä on tommoset, tässä mallissa tommoset nurmirenkaat ja mun mielestä se on paras valinta tämmöiseen piha- ja kotikäyttöön. Okei, savimaassa ne voi mennä helposti tukkoon, mutta sanotaanko, että valtaosa ajoista, ainakin itse, niin arvostan sitä, jos pystyy nurmikolla ajamaan ilman, että nurmikko menee rullalle. Koska sitten mennään tähän vetotapaan, eli tässähän on neliveto. Tässä on 2 hydrauliikkamoottoria, mitkä pyörittää sitten ketjun välityksellä molempia puolia erikseen. Ja tällä pystyy sitten kääntymään niin kuin paikallaan, tekemään semmoisen, vääntää joystickia eri suuntiin, niin tämä kääntyy paikallaan. Ja niin, neliveto niin kuin on totta kai todella hyvä, eli ei ihan helposti sit jää kiinni mihinkään pihalle. Maksiminopeus tällä on 4 kilometriä tunnissa, eli huimat 4 kilsaa. Se on niin kuin varmaan tuommoinen perinteinen kävely, rauhallinen kävelytahti, eli tämä ei todellakaan mitään kovin lujaa vauhtiin mene, mikä tekee tästä myöskin sitten aika monipuolisen sen käyttäjän näkökulmasta, eli tällä varmaan uskaltaa lähteä ajaa niin kuin aika moni, koska tähän vaan niin kuin hypätään seisomaan ja sitten vaan joystickeista ajetaan tätä eteen tai taaksepäin, joten niin kuin rauhallinen tahti ja helppo hypätä kyytiin, niin ei tarvi könytä minnekään tiukkaa ja ahtaaseen ohjaamoon. Mitäs muuta täällä sanotaan? Eli työntövoima 3500 newtonia, eli 350 kilogrammaa, eli ei mitenkään ihan hirveästi, mutta kun ottaa tämän painon huomioon, tämän paino taitaa olla tämän kauhean etukuormaajan kanssa noin 500 kiloa, jota tätä kuljettaa sitten ihan tuollaisella kevytperäkärryllä, eikä tarvii olla mitään pikkueita tai mitään tämän kuskaamiseen, joten todella niin kuin vaivatonta ottaa tää sitten mukaan vaikka mökille tai tutulle tai minne ikinä, kun lähtee touhuumaan. Tämän koneen leveys on speksien mukaan vähän renkaasta riippuen 80-100 senttimetriä, eli menee aika ahtaasta raosta sitten tarvittaisiin sisään ja edelleenkin, jos on ahtaita pihoja ja kapeita kulkuväyliä, niin tämmöinen kone on kyllä niin kuin oikein erinomainen sitten leveyden suhteen. Tässä koneessahan toimitaan itse vastapainona tuolla takana, mutta tässä kun katselen, mitä tästä on ilmoitettu joskus aikana, että kuinka paljon tällä pystyy sitten nostaa kuormaa tuohon kauhaan, tai jos siinä on vaikka trukkipiikit tai mitä ikinä, niin maksimikuorma 170 kiloa on ilman kuljettajaa tuolla takana, ja sitten kun sinne taakse lisätään, eli käytännössähän se tarkoittaa sitä, että sä nostat tuommoisen kuorman ja sä voit hypätä turvallisesti tuolta takaa pois vaikka tekemään jotain ja kone ei sitten keikahda eteenpäin. Okei, eli 170 kiloa sä pystyt pistämään siihen ilman, että kone keikahtaa eteenpäin, ja sitten kun sinne laittaa tuommoinen 80 kilon ukkelin tonne seisomaan, niin
pitää oikein itsekin tavata. 240 kiloa pystyy sitten tähän lastaamaan painoa, mikä on aika just semmonen, niin kuin tähän pystyy joku hiekkakuorma aika hyvin varmasti ottamaan, mutta ei tietenkään ahnehtimaan, että kyllä toi 170 kiloa aika nopeasti kyllä tulee täyteen, jos rupeaa oikein niin kuin todellakin urakoimaan tämän kanssa. Mutta sanotaanko näin, että kyllä siinä muutaman lapiollisen saa kottikärryllä viedä, että tämän koneen niin kuin pystyisi piäksemään. Ja tuosta kippauskorkeudesta ja nostokorkeudesta, niin speksien mukaan tämä nostaa 180 senttimetriin. Kokeillaan kohta, että onko se siellä päinkään. Eli 180 senttiä korkealle tuolla pystyy niin kuin nostamaan kauhan ja sitten kippauskorkeus olisi tuommoinen 135 senttiä. Ja sehän nyt on jo semmoinen, että sillä niin kuin jo aika hyvin kaikkiin pieniin peräkärryihin ja mönkijän kärryihin pystyy sitten vaikka jotain maa-ainesta tai mitä ikinä niin lastaamaankaan. Joten erittäin niin kuin näppärä peli tämmöiseen pikkupuuhasteluun ja ahkerointiin. Okei, ruvetaan vähän kiertämään tätä konetta läpi ja katsotaan ensin täältä mitä täältä löytyy. Eli tuolta löytyy moottori ja moottori pyörittää sitten yhtä hydrauliikkapumppua, joten erittäin yksinkertainen toi hydrauliikkakonstruktio. Sitten tässä löytyy iso hydrauliikkasäiliö tuolta. Muistaakseni mä joskus vähän laskeskelin, niin noin 50 litraa hydrauliikkaöljyä sinne menee. Ja tuolla on sitten 12 voltin akku. Sekä tässä mallissa on sitten erikoisuutena se, että tämä toimii sitten nestekaasulla myöskin. Eli tänne saa sitten nestekaasupullon ja voi sitten bensiinin sijasta niin nestekaasulla tällä ajella. Ja tässähän on ihan tämmönen niin kuin, jos miettii tätä etukuormaa, niin näyttäisi, että tässä on ihan tämmönen vakaaja. Eli sehän tarkoittaisi mun tietääkseni sitä, että jos se on vaan hyvin suunniteltu, niin kun kauhaa nostaa, niin kauha pysyy samassa asennossa koko nosto- ja laskun ajan, mikä tietysti tekee niin kuin käytöstä todella miellyttävää. Ja tässä on 2 hydrauliikkasylinteriä tolle etukuormaajalle sekä sitten tietysti 1 sylinteri tolle kauhan kippaukselle. Täällä koneen takana on sitten hydraulisesti nouseva ja laskeva tämmönen perälevy ja tällä voi sitten vaikka tasata jotain maa-aineesta tai aurata lumia tai mitä ikinä. Siihen on joku vetokuula tässä historiassa laittanut, joten sillä pystyy nyt sitten vetämään jotain vaikka pientä peräkärryä perässään. Se mikä tässä on erikoista on se, että tässä on tää etukuorma ja pika kiinnikkeillä, eli tää otetaan tästä sokat pois ja tapit irti ja etukuorma lähtee pois ja tähän saa sitten tilalle ton kaivuulaitteen ja oikein kunnon sellaisen. Katsotaan tuota kaivuulaitetta, koska mulla semmonen löytyy, niin katsotaan sitä ihan hetken kuluttua. Mä kytken sen kiinni ja katsotaan sitten, että miltä se toi kone näyttää, kun siihen kytketään kaivuulaite kiinni. Ja jos tää tekniikka kiinnostaa, niin täältä löytyy tosiaankin ne 2 hydrauliikkamoottoria ja sitten tuolla kulkee ketju tonne takapyörille. Ja tää on siis täysin nelivetoinen kone. Tältä koneen takaa sitten löytyy Hondan GX390 moottori sähköstartilla ja erittäin siis itse tykkään tästä moottorista tosi paljon. Tää on todella luotettava ja helposti käynnistyy. Katsotaan kohta sitä. Tää tosiaankin toimii sillä tavalla, että kun tähän hypätään, niin tästä nostetaan jalat tähän ritilälle ja sitten tähän noustaan seisomaan ja ei muuta kuin sitten ajelemaan. Olen itse huomannut silleen, että kun toisen jalan pistää tähän ritilälle ja toisen sitten pistää tänne, niin tähän saa silleen niin kuin aika tukevan niin kuin otteen. Ja sitten täällä on 2 tämmöistä kahvaa, mistä voi niin kuin pitää kiinni, kun ajetaan. Nämä on niin kuin kiinteät kahvat siis molemmin puolin. Ja sitten täällä on näitä vipuja, mistä väännellään. Ja tässä on käytännössä niin, että nämä 2 sisempää vipua on tälle ajohydrauliikalle. Eli ihan tuosta sormin liikuttelemalla niin saa sitten konetta käänneltyä ja ajettua. Ja sitten nämä ulommaiset vivut on sitten tolle etukuormaajalle, eli tuosta vasemmanpuoleisesta sitten kipataan tuota kauhaa ja sitten tästä oikeanpuolimmaisesta sitten nostetaan tuota etukuormaajaa. Sitten täällä on myöskin vipu tolle hydrauliikan ulosotolle, eli tuosta pystyy sitten kytkemään hydrauliikan ulosoton, joten jos tuossa on kaivuulaite sitten kytkettynä, niin sen pystyy sitten kytkemään käyttöön tuosta oikeanpuolimmaisista vivusta. Ja sitten täällä vasemmalla vielä löytyy kaasuvipu, mistä voi sitten tuota moottorin kierroslukua säädellä. Jos tää sitten haluaa käynnistää, niin tämähän on todella yksinkertaista, eli ihan perinteinen Hondan systeemi, eli ryyppy tuolta päälle. Ja tosta avaimesta vaan näytetään. Ja moottori käynnistyy heti. Noin. Todella helppoa ja yksinkertaista. Katsotaan sitten vähän
miten toi nousee toi etukuormaa ja tosta, eli tosta noin. Ja näyttää toi vakaaja ainakin täältä katsottuna toimiva aika kivasti. Ja siinä on nyt maksimikorkeus. Tänne allehan tietysti ei uskalla mennä, mutta sanotaanko, että ei se ihan sitä 180 senttiä ole. Mä sanoisin, että 160 senttiä on varmaan totuus tässä näin. Ja täältä sitten voidaan kipata tota kauhaa, eli tosta noin. Sen enempää se ei kippaa ja tuolta sitten. No, voisi olla 180 senttiä, kun sen nostaa tolleen ton kauhan tonne ylös, niin se voi olla kyllä ihan se totuus. Täältä sitten voidaan laskea tää kauha tai etunostolaite. Näin. Ja täältä voidaan sitten ajella. Mulla on vähän kierrokset tässä Max pienellä, niin näin. Ja tää on ihan tämmönen näppärä kone kääntymään. Taas vähän lisää kierroksia. Tää on vähän tämmönen, että jos täällä kovin tälleen niinku nopeasti näitä käyttää, niin tästä tulee vähän semmoista pulvatonta tästä meiningistä, mutta niin tälleen rauhallisesti kun tällä ajelee, tää on ihan jees. Ja on todella näppärä silleen, että jos miettii, että jotain pihallakin tekee ja sitten tosta noin ja ei muuta kuin hyppää tästä koneesta pois ja tekee mitä tekee ja sitten ei muuta kuin takas koneen kyltiin ja tosta noin. Eli todella näppärä kone pihahommi. Kokeillaan vähän tuosta etukuormaa ja vielä, eli ajatellaan, että jos tarvitsisi vaikka vähän jotain tasotella. Katsotaan, onnistuuko se. No, vähän pistää sinne painetta ja sitten taaksepäin. No. Ihan hyvin näyttää onnistuva. Kokeillaan vielä uudestaan, painotetaan vielä vähän lisää. Noin oikein kunnolla ja sitten taaksepäin. Ai että, tulee näppiä jälkeen. Tässä toimii tää takalevy silleen, että täältä vaan sitten sitä vipua mitä mä sanoin, niin täältä voidaan laskea tää levy sitten alas. Ja tää on hyvä sitten kun tähän laittaa kaivuulaitteen kiinni, niin tää tukevoittaa tätä konetta sitten aika hyvin, se pistää tonne alas ton levy. Tää on tämmönen todella kiva kyllä niinku pihakäyttöön. Pyörähtää paikalla aika kivasti. Todella näppärä kone. Se mitä on näitä koneita tässä tutkinut, niin tähän on saanut aika paljon kaikkia lisävarusteita, siis ihan kaiken näköisiä koneita ja laitteet tuohon eteen. Vähän niin kuin mitä nykypäivänäkin nyt löytyy. Toki yksinkertaisempia, mutta joka tapauksessa. Ja yksi isoin lisätyölaite, minkä tähän on saanut lisävarusteena, on kaivuulaite. Eli tästä pystyy niinku muokkaamaan kaivinkoneen. Ja nyt mulla semmonen löytyy, ja ei muuta kuin sanotaan taikasanat, niin se ilmestyy tuohon kiinni. Ei muuta kuin Simsala Bim Akrabadabra.
Ja tällä tavalla siitä muuntuu kaivinkone, eli eikö se ole todella makeeta? Siis tää on niinku ihan käsittämätöntä, mitä tämmöisellä kombinaatiolla sit saa aikaan. Mieti, että sulla on tämmönen kaivuulaite, eli kaivinkone. Sä pystyt tällä kaivamaan vaikka salaa ja remontin, sä pystyt tekemään pihalle kaiken näköisiä kaivuuta, että sä pystyt vaikka sähkökaapelit pihavaloille kaivamaan maan alle ja ihan niin kuin taivas on vaan rajana, mitä tämmöisellä pystyy tekemään. Ja sitten kun sä vaihdat siihen se etukuormaaja, niin sä voit siirrellä maa-aineesta edestakas, levitellä jotain sorakasoja, tehdä lumitöitä ja mitä ikinä niin kuin nyt pihalla ja mökillä ja missä ikinä tarviikaan tehdä. Tietenkin, koska jos mietitään, että tämä kone paino sen 490 kiloa tuolla etukuormaajalla, sitten kun siihen laitetaan tuo painava kaivuulaite, niin tämä ei todellakaan ole enää mikään semmoinen, että tällä niin tuossa vaan huristellaan huivuvuoksi edestakas, vaan tästä tulee tietysti aika massiivinen paketti. Mulla ei mitään käsitystä, mitä tuo kaivuulaite painaa, mutta mitähän mä nyt sanoisin, kyllä se varmaan joku 350 kiloa painaa helposti, joten tästä tulee jo tuolle niin kuin, sanotaanko noin 400 kilon koneelle, niin aika paljon niin kuin, siirrettävää painoa ja se tekee tästä kyllä vähän ehkä niin kuin kömpelön nytten, kun siinä on se kaivuulaite, mutta mitä toisaalta, jos sä kaivat, niin sä kaivat, eikö niin? Ja sitten kun siirrellään tavaraa, niin sitten siirrellään tavaraa. Ja nyt kun tässä sulla on tämmöinen kombinaatio, niin sun ei tarvitse vuokrata tai miettiä, että millä sä teet, vaan sitten vaan otetaan vähän iisimmin ja ei ruveta niin kuin urakoimaan ja ahnehtimaan. Täällähän tosiaankin löytyy nämä tukialat, nämä molemmilla puolilla oma tukijalkansa, hydraulisesti lasku ja nosto. Ja sitten täällä on myöskin tämmöinen sokka, minkä nostamalla niin tämän tukijalan saa käännettyä 90 asteen kulmaan tai sitten tästä 45 asteen kulmaan tätä konetta vasten. Ja se tekee tästä tietysti huomattavasti ihan eri kaliberin koneen, sit kun ruvetaan kaivamaan, eli laskee tukialat alas, laittaa ne vaikka pikkusen tuosta 45 asteen kulmaa, sitten laskee ton perälevyn, niin tää voisi kuvitella, että tää on niin kuin aika tukeva kaivaa, ja sitten ei tarvitse tosiaankaan mitään niin kuin semmosia, sen enempää mitään manuaalisäätöjä tai ihmesäätöjä tehdä, vaan ei muuta kuin tukialat maahan, perälevyn maahan, ja ei muuta kuin kaivamaan. Ja tämä itse kaivaminenhan menee ihan sillä tavalla, että nyt kun tässä ei ole sitä etukuormaa, vaan tässä on tämä kaivuulaite, niin mä seison täällä ihan niin kuin muutenkin. Ja sitten tässä on ihan perinteinen niin kuin logiikka näissä vivuissa, että ihan sama kuin missä tahansa muussakin kaivinkoneessa tai kaivuulaitteessa, niin nämä niin kuin, toimii ihan samalla periaatteella. Eli tässä ei ole mitään semmoista niin kuin erikoista. Ja sitten noin kaksi keskimmäistä vipua on sitten noille hydraulisille tukialoille molemmin puoli. Ja sittenhän tässä on se hyvä puoli, eli tuossa on tyvitaitto tuossa kaivuulaitteessa, eli sitten kun kaivelee, niin sä tuolta niin otat tavaraa, käännät sen tonne ja vapautat sitten tuohon viereen ne kaivamaasi maa-ainekset. Ja tää on kyllä todella hyvä, todella jykevää tekoa mun mielestä tää kaivuulaite. Ja jos miettii, että ikäisekseen, niin kyllä silloinkin on näitä koneita osattu tehdä. Alright, no joko sormet syyhyy nähdä, että miten toi kaivuulaite toimii. No, voitaisiin vähän kokeilla sitä, että miten se niin kuin noista vivuista toimii ja näin poispäin. Että saadaan vähän käsitystä siitä, että minkälainen tuommoinen kaivuulaite tämmöisessä pienkuormaajassa on. Ei muuta kuin lasketaan tosta ensin perälevy alas. Noin, saadaan sinne tuki. Ja sitten lasketaan tosta tukijalat. Ensin vasen puoli, sitten oikea puoli. Ja sitten vaan, ei muuta kuin kaivamaan. Tässä on ihan sama tosiaankin hallinta, niinku logiikka tässä näissä vivuissa kuin vaikka mun omassa kiinalaisessa minikaivurissa, eli tässä ei sinänsä ole mitään niinku erikoista ja on aika matalat kierrokset, mitä halutaan sammuttaa. Voidaan kokeilla vaikka vähän tuosta raapasta. Taittohan tästä tosiaankin löytyy myöskin, eli tästä voi käännellä tätä tuomia sitten molemmille puolille.
tällä viisiin. Ja miten se siihen kameraan näkyy? Kuvitaitto tosiaankin löytyy. Voidaan sitten käännellä tuota huomia tuossa molempiin suuntaan. Voidaan vaikka tehdä pieniä tasoitustöitä sitten, jos ei ihan kaivuun ja miellytä. Tällä viisiin. Taas pikkusen lisää kierrosta. Mä en voi olla liikaa hehkuttamatta sitä, että kuinka kova kombinaatio tämmönen kaivuulaite ja sitten tommonen etukuormaaja tähän, niin kyllä mä sanoin, että tässä olisi kyllä semmonen bisnesrako, että kun tämmöisen pystyisi tekemään niin kuin edullisesti, tämmöisen kombinaatio ja myymään sitä, vähän niin kuin semmonen pykälää, voisiko sanoa niin kuin monipuolisempi paketti kuin esimerkiksi mönkiä on. Monet ostaa sen mönkiä lumitöihin ja sitten sillä voi tehdä jotain muutakin, mutta mä en ole ikinä oikein tykästynyt siitä, kun se on aika rajattu sitten loppujen lopuksi se, mitä sillä voi tehdä. Toki mönkiällekin on aikansa ja paikkansa, mutta mietin, miten paljon tämmöisellä pystyy vaikka omakotitalon pihalla tai mökillä tekemään, niin tää on niinku ihan oikeastaan vaan taivas on rajana. Kun katsot tätä vielä, niin mitäs fiiliksiä herää tämmöisestä koneesta, että olisiko sulla tämmöiselle tarvetta tai koetko, että tämä markkinoilla olisi tämmöiselle niinku tarvetta vielä nykypäivänä? Et jos mietitään, että tämä on niinku taitaa olla 80-luvun tuotoksia nämä koneet ja mun mielestä on kestänyt aikaa niin kuin erinomaisesti. Et kyllä tämmöinen suomalainen suunnittelu ja niin kuin ajatuksen virta, niin kyllä se toimii vielä vuosikymmentenkin päästä. Ja jos vielä mietitään niin kuin ihan järjellä sitä, että sit kun aina tulee se kysymys, että no, että mistä tähän saa varaosia, no mitä varaosia sä niin kuin tarkoitat? Jos mietitään tätä niin kuin peruskonstruktioon, niin tää on ihan niin kuin terästä, sitä voi hitsata, eiks niin? Holkkeja saa, liukulaakereita saa, tappeja saa ihan hyllytavarana. Ja kaikki hydrauliikka on ihan standarditavaraa. Sä saat sitä mistä tahansa hydrauliikkaliikkeestä Suomesta tai ulkomailta. Tässä ei ole mitään niin kuin omaa tai erikoista. 1 hydraulipumppu, 2 moottoria. Vaikka sä joutuisit uusimaan ne kaikki kerralla, niin kenenkään talous, kuka tämmöisen yleensäkin pystyy ostamaan, niin ei mene konkurssiin siitä. Mähän on tänne kanavalle tehnyt tuosta kiinalaisen minikaivurin tilauksesta videoita, minkä takia kannattaisi ja minkä takia ei kannattaisi ostaa. Ja tämmönenhän on just niin kuin aika kilpaileva
niin kuin kombinaatio tuommoista kiinalaista minikaivuria vastaan. Toki tämä ei ole ympäripyörivä, mutta sitten toisaalta tässä on se kuormojan edut ja varmaan tämmöisen hintaluokka on aika lailla käytettynä sitä samaa luokkaa, mitä saat uuden kiinalaisen minikaivuri. No, en nyt mene sanomaan, kommentoi mitä oot mieltä tuohon alas. Nyt mä taidan kuitenkin tehdä silleen, että mä vähän fiilistelen tätä konetta ja varmaan testailen vielä ihan omaksi ilokseni. Sekä tässä on muutama juttu, mitä mun pitää vielä viimeistellä ennen kuin mä oon itse tyytyväinen tähän koneeseen. Joten kommentoi tuohon alas, mitä olit mieltä tästä videosta. Pistä peukku, jos tykkäsit, ja jos jää jotain mielen päälle tai kommentoitavaa, niin kommentoi tuohon alas. Mä luen jokaisen kommentin. Mut hei, kiitoksia ja me nähdään ensi kerralla. Se on moi!